nyt ei oo muuten resursspäkki, kun yksi Hebbu 10 kehot ottaa sen pois lagi-ihmisen takia. Komathan ei lagi enää niin helvetisti, mutta kyllä pikkusen vielä. Siihen ehkä tulee fiksausta, jos jaksatte tilata ennen muuta. Siihen asti paras kestää tällaista. Mie ehkäpä aion hommata uuden koneen tai jotain. En tiedä. Kyllä se sitten joskus jotakin. Mutta ei laki nyt paljon paskaakaan. Edistystä. Näyttää niin tyyliseltä näillä normipaskoilla. Mitäs? Vittu väärä nappi. Ai niin joo, onko mulla kiveä? No miksen myö koskaan paino oikeata nappia? Sitten hakku. Ylös takaisin. Tein tämmösen kaksinkertaisen, että voi tipuuttautua tästä nopeasti, kun mä teen tänne kato kaivoksen. Paitsi, että hetkone, ihan farmia voi tehdä tähän viereen sitten. Miksei pystys? Noniin. Sitten vaan pitää saada jotenkin... Jaa, mikä on kevettä. Oi helvetti, Nordpool. Mitä mistä oli? Ai niin, on pukeetti, onko mulla sellaista? Jaa, mulla ei oo pukeettia. Oi vittu. No nyt on. Joo, ehkä seukkipäivänä. Voisi olla parempi idea. Mutta nyt netti kiinni ja nukkumaan. Mustaa kakkaa koko paikka täynnä. Vetää. Mulla on jano. Jee. Voisin tehdä kaivo tänne takapihalle, niin ei tarvitse hakea koko ajan lisää. Tehdään se vaan tänne talloon. Tilla on muutenkin niin kivasti, että mä otin tuohon. Näin se käy. Joo. Olisiko puuta saatu hienommaksi? Ei kahdella saa mitään. Ei 6 siis saatiin. Noniin. Sitten vähän lisää. Vois kyllä hommata jossakin vaiheessa vähän oikeatakin ruokaa, eikä pelkkää omeetta. Nimittäin nälkä tulossa. Tuo minun äskeinen video 3. jakso, niin siinä on tapahtunut kyllä jotakin ihmeitä. Muissa ei paljon ollenkaan näyttökertoja. Tuo saa vaan hirveänä. Kiitos kaikille, jotka ovat jaksaneet katsoa sen.
tässä menee kyllä aikaa vaan helvetisti. Vielä 2 tai 1. No niin, ei... Mitäs? On kakka. Jaa. Mikä se ääni oli? Joku mursu kakkasi housu. Mohol. Vielä 1. Jos tää ei riitä, niin ei mikään. Uhu! Sitten vaan tarvitaan siemeniä ja kuokkaa. Mulla on joo, on täällä yhdeksi. Sitten puuta. Kaikki mennyt paskaan. Mites? Peli alkoi vetää settiä. No. Nyt tapahtui jotakin erittäin outoa. Tai ainakin minulle erittäin outoa. Rautakuokka. Kaikista paras. Noin. Sitten vaan aika odottaa. Mitäs seuraavaksi? Niin, sitä ruokaa. Mutta olihan täällä puuta, minä vaan huomannut. Voihan käkkä. Tulee lehmälle turpa. Minä en tosin tässä moppissa kyllä käynyt juuri missään. Minä en tiedä missä mitäkin eläintä on. Mitä tää se tiittää? Where are you, cow? Turpa kiilammas. Jaa, eikö tää... Jaa, tää ei nykyään kulu, jos hakkaa noita. Jännä juttu. Ja no, lopetetaan sitä tältä erää, että subatkaa ja moikka!